Eli nimeni on Raimo Sulkava ja kerron levykappalettaudista. Levykappaletauti on saanut nimensä professori Friedrich Levin mukaan. Hän oli saksalainen neuropatologi, joka kuvasi levykappaleet, joita on sekä Parkinsonin taudissa että levykappaletaudissa. Ne ovat hermosolujen sisäisiä valkuaisainekertymiä. Ja niitä ajan kanssa tulee sinänsä jopa normaalissa ikääntymisessä, mutta paljon enemmän sitten näissä levykappaletaudissa ja Parkinsonin taudissa. Levykappaletaudin oireet ovat hyvin mielenkiintoiset. Usein muistihäiriöt ja muut tämmöiset henkisen toiminnan heikentymisen oireet ovat suhteellisen lieviä, mutta oireissa on usein paljon vaihtelua. Välillä potilas voi olla ihan normaalikin. Toinen asia, mikä tulee, on Parkinsonin taudin tyyppisiä oireita, jäykkyyttä, hidastumista, ilmeettömyyttä, joskus vapinaakin. Ja kolmas asia, mitä tulee, on näköharhat. Eli ihminen näkee esimerkiksi olemattomia ihmisiä, eläimiä, verhojen liikkeitä. Nämä kuitenkaan ei ole samalla tavalla harvoja kuin esimerkiksi skitsofreniassa, vaan voidaan puhua valveunista. Eli näkee samanlaisia hahmoja kuin unessa ja ne tuntuu hyvin todellisilta. Muita oireita on lyhytpinnaisuus, eli tämmöinen ärsytyskynnys, aggressiokynnys on matalalla ja tämä voi vaikuttaa hoitoon, varsinkin jos ei ole tehty tätä levykappaletaudin diagnoosia eikä tiedetä, mistä on kysymys. Levykappaletaudin diagnoosi on näiden oireiden perusteella. Aivojen kuvantamisessa saattaa olla pieniä atrofia, aivojen kutistumismuutoksia, mutta yleensä ne eivät ole niin selviä kuin Alzheimerin taudissa. Ei ole yhtä testiä tähän levykappaletautiin, vaan pitkälti tosiaan näiden oireiden mukaan päästään tähän diagnoosiin. Lääkehoito on samantyyppinen kuin Alzheimerin taudissa, mutta yleensä kannattaa käyttää pienempiä annoksia näitä lääkkeitä ja ne tehoaa pienemmillä annoksilla. Taudin kulku on hyvin vaihteleva. Jos oireita hoidetaan hyvin, potilas pidetään hyvässä fyysisessä kunnossa, saattaa olla, että tauti kestää todella pitkään, jopa kymmeniä vuosia. Potilas on kuitenkin hyvin herkkä esimerkiksi infektioille. Leikkausten jälkeen saattaa olla riski joutua vuodepotilaaksi. Eli täytyy tietää, mistä on kysymys ja pitää potilaan kuntoa hyvänä. Levykappaletaudissa